Välillä arki tuntuu tosi harmaalta. On tosi rankkaa opiskella ja tehdä töitä. Joskus istun koko päivän tuijottamassa näyttöjä. Onneksi kaikkea ei tarvitse jaksaa hoitaa itse. Ammattiliitto pitää musta huolta erilaisilla tavoilla. Ne osallistuu lakien valmisteluun ja niiden kautta neuvotellaan työehtosopimuksia. Ne vaikuttaa siihen, miten mä teen töitä. Jos työpaikan asiat mietityttää, voin tukeutua työpaikalla mun luottamushenkilöön. Tosi hankalissa tilanteissa saan apua liiton lakipalveluista. Haluan pitää työt ja vapaa-ajan tasapainossa. Esimerkiksi mun työaikoja ja etätyön pelisääntöjä on onneksi tarkennettu työehtosopimuksessa. Voin myös varata mulle ja kavereille liiton kautta mökkireissun. Pääsen kehittämään itseäni liiton urapalvelujen ja koulutusten avulla. Niistä saan tukea, kun mietin mitä haluan tehdä tai tarviin apua työn haussa. Liitto osaa auttaa myös palkka-asioissa ja jäseneduilla säästän rahaa. Ja jos jostain syystä joutuisin työttömäksi, liitto ja mun oman alan yhteisö auttaisi mut taas jaloilleen. Liiton kautta voin myös liittyä työttömyyskassaan. Liitto tukee mua eri tavoin elämän eri vaiheissa. Jäsenenä mä voin kertoa, mitkä asiat mulle on työssä ja elämässä tärkeitä. Sunkin kannattaa olla jäsen.